Moi kaikki, tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Tänään mulla on loppuun käyty tuotteet video, koska tosiaan vuosi 2015 on ihan lopussa ja mä ajattelin, että vois näyttää nämä mun viimeiset loppuun käyty tuotteet tältä vuodelta. Ja ihan ekana mulla on tällainen Framesin hiuslakka, tää on tällainen jättimäinen pullo. Ja tää oli Hairspray Color Protection by Be Yourself Framesi. Ja tää oli hyvä hiuslakka. Tää ei oikein tuoksunut miltään ihmeelliseltä mun mielestä, mutta mä tykkäsin tästä. Mut en ehkä kuitenkaan ostaisi uudestaan, koska mä mieluummin ostan joku hiuslakan, minkä hajusta mä tykkään, kun hajusteettoman hiuslakan. Tää oli kyllä ihan jättimäinen pullo. Tässä kesti ikä ja terveys käyttää tää loppuun. Sitten hiuslinjalla jatketaan. Mulla on Tiki S Factor-sarjan Diamond Dreams shampoo ja hoitoaine. Ja nää oli tosi hyvät, mä tykkäsin näistä tosi paljon. Nää niinku väittää, että nää tuo kiiltoa. Ja mun mielestä nää kyllä toi kiiltoa hiuksiin. Eli oli hyvät tuotteet ja jos tosiaan haluaa kiiltoa ja haluaa kokeilla tästä enemmän luksus shampoo tai hoitoainetta, niin kansi kokeilla. Sitten hiustuotteita mulla on vielä muutama. Mulla on Kutrinin Bio Plus Energin seerumi hiuksille. Ja tää on Vitality 3 sarjasta. Ja tää oli tosi hyvä. En mä varsinaisesti voi sanoa, että mä olisin nähnyt, että mun hiukset kasvaa tän takia. Mutta tää on tosiaan hiuspohjaa virkistävä seerumi. Elikkä mä tykkään kyllä käyttää mun hiuspohjassa jotain tuotetta aina silloin tällöin, koska se muuten alkaa, jos on etenkin kun on kuiva tai jos mä käytän kuiva shampoota, niin alkaa helposti hilseillä. Eli tää kyllä esti sitä hilseilyä tehokkaasti ja mulla on toinen tällainen jo tuolla itse asiassa hyllyllä odottamassa käyttöä. Sitten mulla on tällainen pikkunen Argan Care Healing Smoothie Reconstructive Hair Mask, eli hiusnaamio. Ja se näyttää täältä. Tää oli ihan ok. Tästä on Simin tää sarja. Ja tästä oli vaan 2-3 käyttökertaa, että mä en sen perusteella vielä ostaisi sitä uudestaan, mutta oli ihan hyvä kuitenkin. Että vähän niin ja näin. Sitten surullinen asia. Mun yksi kiharrusraudoista kuoli. Ja tää on Ultron. Tää on Ultron merkiltä. Ja tää oli tällainen tosi paksu kiharrusrauta. Ja tähän tuli kosketushäiriö varmaan tähän. Koska tää toimi vielä silleen, että jos tää on tietyssä asennossa tää johto, niin tää toimii. Mut sit heti jos se ihan pikkusenkin liikkuu, niin sitten se ei enää lämpene. Mulla on tosiaan kaksi muutakin kiharrusrautaa, joten mä ajattelin, että mä sanon hei hei tälle, koska mä en jaksa sitä säätöä, että tää niinku sekunnin lämpenee ja sitten ei. Et siinä menisi puoli tuntia, että mä saan tän lämpöiseksi ja sitten tää heti loppuisi se lämmitys. Eli ei mitään, ei varmaan turvallistakaan säilyttää sellaista sähkölaitetta. Joten hei hei! Sitten mulla on pari kynsilakkaa. Mulla on OPL:ltä Nail Envy ja sitten Alpine Snow, eli mun suosikki tällainen kynnen vahvistaja on tää OPL Nail Envy. Tää on ihan loistava tuote. Mä oon käyttänyt tätä vuosikausia ja edelleen lämpimästi suosittelen. Sori, mä vähän säädin tuota kameraa tällä välin. Ja sitten tää Alpine Snow on mun lemppari valkoinen kynsilakka. Tää on tosiaan loppu, vaikka tää ei kyllä siltä näytäkään, mutta täältä ei tosiaan tuu enää mitään. Sitten mulla on kolme ripsiväriä, josta mä vaan yhdestä tykkäsin. Mulla on Maybellinen The Lash Sensational ripsiväriä. Tästä mä tykkäsin todella paljon. Meni, voisin sanoa, ainakin top 3 ripsiväreihin. Mun top 3 ripsiväri on kyllä varmaan kaikki Maybelline anyways, että tää oli tällainen harjo ja tää jotenkin tosi hyvin erotteli ne ripset ja niistä tuli paksut ja pitkät ja kyllä voisin ostaa tämän uudestaan ja varmaan ostankin, jos mä löydän jostain tarjouksesta. Sitten valitettavasti näistä kahdesta ripsiväristä mä en tykännyt, nää edustaa hinnaltaan ihan ääripäitä. Tää on Mackin Tomb Fast Black Lash. Täällä tuli ihan hirveet sellaiset klimppiset ripset. Tuntui, että oli vaan 3 ripseä, kun tätä käytti. En yhtään tykännyt tästä. Tää oli tosiaan tämmönen pieni näyte, jonka mä sain joskus Mäkiltä. Ja tää harja näytti tältä. Eli ihan perus ripsiväriharja. Tässä ei ole mitään erikoista. Sotki hirveästi. En suosittele. Mutta toisaalta ripsivärit on kyllä ihan yksilöllisiä, että jos mä jotain suosittelen, se on sun lemppari ripsiväri, niin se kertoo vaan siitä, että meillä on vähän erilaiset ripset ja erilaiset ripsiväritarpeet. Sitten taas toinen, missä mä en tykännyt, on tää Cubisin Volume Eyes, Volumizing
mascara. Ja mä voin sanoa, että tää ei tehnyt yhtään mitään. Tai siis, jos haluaa luonnolliset ripset ja sellaiset, että ei näytä, että on ripsyväriä, niin tässä on teille ripsyväri. Mä käytin tätä siis vaan ihan pari kertaa, mä olin se, että joo, ei. Että mä en halua käyttää niin kuin 3 tuntia siihen, että mä laitan ripsyväriä, se ei näytä miltään. Että en tykännyt valitettavasti tästä tuotteesta. Sitten mulla on B Mineralsilta tällainen Fairy Light, tällainen aurinkosuoja, puuteri. Ja sitä on vielä aika paljon jäljellä, mutta siis tästä on mennyt parasta ennen päivää, jos täällä on tää, että se syyskuussa vanheni, joten tää pitää heittää pois, koska tässä on suojakerroin ja se ei tee hyvää, että jos säästää sellaisia tuotteita, missä on suojakerroin ja niin parasta ennen päivää se on mennyt. Sitten Environilta mä oon käyttänyt tää mun lemppari voiteen. Tää on AVST1 voide ja mä ehdottomasti suosittelen, että mulla on tätä 2 backupia. Ja tää on kosteusvoide, jota voi käyttää aamuin ja illoin, ja tässä on A-vitamiinia. Tätä saa vaan hoitoloista, ja tää on jotenkin siis vähän vaikeasti saatavissa, mutta tää on ehdottomasti sen metsästyksen arvoinen mun ihon paljon paremmassa kunnossa, kun mä käytin tätä. Sopii, jos on rasvattuva iho, epäpuhdas iho, kuiva iho, mutta silloin jos on kuiva iho, mä suosittelisin, että laittaa tämän päälle vielä jotain toista, voi ettei käyttää tätä vähän niinku seerumin tapasena. Ja voi laittaa myös silmän ympärys iholle. A-vitamiini korjaa aurinkovaurioita ja rauhoittaa ihoa, eli se tekee tosi hyvää. Suosittelen lämpimästi Environiin tutustumista. Ja sit ihan viimeisenä mulla on Marion Naudin puhdistusliina ja näitä täällä. Oho, tuli jostain ripsiväristä sormea vähän mustaa. Ja mulla on täällä näitä vielä muutama jäljellä ja se johtuu siitä, että nämä kuivahtii. Nää on ihan rutikuivia. Ehkä mä pystyisin vielä jollain elvyttämään nää, mutta ei tosiaan edes lähettää musta tästä sormesta. Mutta mä olin niin huonoja, että mä en halua edes en jaksa sitä prosessia, että mä elvyttäisin nää. Näitä tosiaan Suomesta saa, mutta vaikka saisikin, niin en suosittele, koska ne oli aika huonoja. Mutta joo, tässä oli vuoden viimeinen loppuun käytetyt tuotteet video mun osalta. Kiitos tosi paljon kattelusta ja muistakaa tsekata muutkin kauneustupen videot. Moi moi!